Aloitetaan tehtäväannolla. Meillä on 2 eri etsintää. Meillä on kadoksissa Naantalin ulkopuolella Väskinsaaressa lintubongari, mahdollisesti useampikin. Poliisilla on kova tehtävä päällä, niin se on annettu sitten meille. Toinen tehtävä, naisporukka, jotka olivat saanut vihjeen, että presidentti ulkoilee tänään siellä reitillä. Mies on tullut kotiin ja nainen olisi pitänyt olla ruokapöydässä, mutta eipä ollut. Tämä on se, mitä meillä tällä hetkellä on tiedossa. Pyritään lähteä mahdollisimman nopeasti liikenteeseen. Varsinais-Suomen pelastuskoirat on Pelastuskoiraliiton alainen yhdistys ja meidän tavoitteena on kouluttaa pelastuskoiria viranomaisten ja pelastuspuolen apuun erilaisissa etsintä- tai pelastustehtävissä. Yhdistyksessä on 50 jäsentä, joista 40 toimii aktiivisesti harjoitteluryhmissä. Meillä on erilaisia leirejä ja meillä on paljon yhteisharjoituksia, me järjestetään paljon kokeita, me toimitaan tosi paljon yhdessä ryhmänä. Täällä tulee hyvin paljon pitkäaikaisia ystävyyssuhteita. Tuuli on täällä. Ehdotan, että lähdetään tästä menemään rantaa pitkin. Kun ihminen katoaa, niin ihminen ei katso kellonaikaa eikä vuoden aikaa. Me ollaan etsitty ihmisiä kaikkina vuorokauden aikoina, kaikkina vuoden päivinä, 30 asteen helteessä, mutta myös 18 asteen pakkasissa, ukkoskuuroissa. Eli meidän harrastus jatkuu läpi vuoden. Me treenataan aina ja kaikkialla. Meidän yhteinen tavoite on, kun tulee se etsintähälytys, niin mennä sinne etsintöihin mukaan ja löytää se kadonnut ihminen. Koko meidän toiminta perustuu ihan täysin puhtaaseen humanitaariseen auttamishaluun ja vapaaehtoistyöhön. Eli jos kokee sydämessään muiden auttamista, niin tämä on ihan hyvä harrastus sen koiran kanssa. Mä oon Niko Kokkosoja ja tässä on mun Lapin porokoira Kurin. Ja me ollaan harrastettu noin 6 vuotta pelastuskoiratoimintaa. Me aloitettiin Polapessa eli Pohjois-Lapin pelastuskoirissa. Mä olin töissä Saariselällä ja sitten me muutettiin etelään ja nyt me ollaan jatkettu täällä VSPK ry:ssä. Haku ero muista maastolajeista siitä, että koira käyttää pääasiallisesti ilmavainua ja koira toimii itsenäisesti ja ohjaaja ohjaa koiraa siellä metsässä. Vaikka meidän pääpaino on haussa, niin myös meillä on tarvittavat taidot jäljestykseen ja sitä koiraa pystytään myös käyttämään jäljellä. Hälytyskoiran treenaaminen on aina tavoitteellista. Siellä tavoitteena on se viranomaistarkastettu hälytyskoira. Ja ennen sitä sun pitää suorittaa 2 maastolajista jäljestä tai hausta loppukoe ja toisesta peruskoe. Ja sen jälkeen vaaditaan vähän spesifimpää treenaamista sinne viranomaistarkastukseen. Tänään me ollaan Kaarinassa viikkotreeneissä ja näitä on yleensä 2 kertaa viikossa. Ja meillä on joka toinen kuukausi isompia hälytysharjoituksia. Jotta pääsee pelastuskoiratoimintaan mukaan, pitää ensin suorittaa tutustumiskurssi, joka sisältää soveltuvuuskokeen koiralle. Tämän jälkeen pääsee mukaan yhdistykseen harjoittelemaan aluksi ohjatusti ja sitten voi siirtyä itsenäiseen harjoitteluun, kun on tarpeeksi taitoa. Jokainen koirakko harjoittelee tiiviisti noin 2 kertaa viikossa tekniikkaa, maastoetsintää sekä etsintäsuunnitelman tekoa. Etsintäsuunnitelman teko tarkoittaa sitä, miten annettu alue etsitään mahdollisimman tehokkaasti käyttäen koirakon kykyjä ja taitoja. Hyvä hakukoira kestää vähän painetta ja se pystyy toimimaan itsenäisesti metsässä, mutta myös yhteistyössä ohjaajan kanssa. Kurin ilmaisee vaalimieheen metsässä haukkumalla, mutta on myös muita, esimerkiksi rullailmaisu ja kertova ilmaisu. Laji vaatii pitkäjänteisyyttä, maastokelpoisuutta, koiran lukemista, yhteistyökykyisyyttä ja paljon treenaamista.
Olen Stina Tornblom ja tässä on pelastuskoira Kuutti, Border Collie ja vajaa 10-vuotias. Itse olen ollut mukana vajaa 30 vuotta. Hyvä jälkikoira on tärkeää, että se pystyy keskittymään, motivoituu työnteosta ja tarkka hajuaisti. Pelastuskoiralle pitää opettaa sekä maavainu- että ilmavainutyöskentely. Ja ilmavainutyöskentely on helpompaa, koska se hajumäärä on niin iso. Yksi ihminen haisee tosi paljon verrattuna yhteen jalanjälkeen. Jos aloittaa haulla, niin se on koiran mielestä tosi helppoa ja hauskaa, niin se on työlästä sitten opettaa sen jäljestämään, missä pitää tehdä hirveästi enemmän töitä. Ilmavainuisesti haetaan semmoista hajupommia ja maavainuisesti se on yksi jalanjälki, mitä sieltä jäljestetään. Sulla ei ole mitään mahdollisuuksia tietää, että mitä se haistaa se koira. Koiran lukutaito niin kuin taas eri tavalla kuin siellä haussa tai raunioilla, niin pitää pystyä luottaa siihen koiraan, että nyt se on sillä oikealla jäljellä. Monesti luullaan, että koira vaan tekee sen työn, mutta kyllä se on ohjaajan kyky katsoa, että onko se sillä jäljellä vai ei. Jäljestys vaatii ohjaajalta pikkutarkempaa treenaamista, jos haluaa tehdä oikein hyvän jälkikoiran. Suurin ero haku- ja jälkityöskentelyn treeneissä on se, että se koira pitää keskittyä tosi hyvin ja sen pitää nuuskuttaa. Että me aloitetaan usein siihen, että me opetetaan sen nuuskuttamaan maata. Mahdollisesti jollain pienellä esineellä, mistä se saa palkkaa, tai ihan makupaloilla, että se kiinnostuu siitä, että kannattaa haistella maata. Monet ihmiset miettivät, että kyllähän kaikki koirat jäljestää, mutta kaikki koirat eivät jäljestä sitä, mitä me halutaan, että se jäljestäisi. Jälki on tosi paljon enemmän riippuvainen sääolosuhteista. Kosteen sadenjälkeinen, jos mä nyt tekisin jäljen, niin tämä olisi varmaan huomenna aamulla ihan helposti jäljestettävissä vielä. Mutta sitten kun aurinko pahtaa päälle ja on tosi lämmin, niin silloin ne molekyylit häipyy nopeasti ja on vaikeaa jäljestää. Monesti ihmiset miettii, että tässä on nyt hankalaa koiran jäljestää, kun on tosi tiheätä. Sehän on koiralle helppoa, koska on paljon kasvillisuutta, jää paljon hajua. Mutta mitä tyhjempi maasto, ihan vaan kallio, niin on tosi haasteellista. Sitten taas, jos on joku vesi, oja, niin jos se ihminen on käynyt siellä ojassa, niin se haju on siellä, mutta se haju siirtyy sen virran mukana. Etsinnöissähän on myös ihmisketjuja, jotka haravoi aluetta. Ollaan tosi tarkkoja aina siitä, että kun me mennään etsintään, että esimerkiksi nämä etsintäketjut eivät ole käyneet sillä alueella, koska siellä on paljon jälkeä, ei hyödytä käyttää jälkikoiraa. Me etsitään aina niin kuin kadonnutta, joka on kadonnut sanotaan päivän 2 sisällä. Niin lähden siitä, että mun koira, jos se pystyy ottaa vielä 3 päivän vanhaan jälkeen, niin se riittää. Ja sitten taas ihan tuoretta jälkeen, niin me emme sellaista saa, koska ennen kuin ilmoitus tulee poliisille edes, niin se kadonnut on jo aika kauan ollut kadoksissa. Meillä on aika iso tämä Varsinais-Suomen alue. Ja silloin kun ollaan enemmän taajama-alueella, niin se on kyllä pelkkää hakua, mutta sitten kun mennään syrjäseudulle, niin silloin haetaan sitä jälkeen tievarsia pitkin, niin silloin se jälkikoira on tosi hyvä asia. Se jälkityöskentely, niin se vaatii ihan hurjasti treenaamista. Sä voit niinku kehittää sitä koko ajan ja sitten sitä vielä täytyy ylläpitää koko ajan, muuten se niinku ei pysy. Ja koiran hajuaistia pystyy erikseen niinku treenaamaan. Niin sä pystyt eri konsentraatioilla, että kuinka paljon se pystyy haistamaan. Sä pystyt niinku virittämään sen koiran hajuaistia paremmaksi ja paremmaksi. Puhutaan tästä virtatarkastuksessa, joka on se lopullinen. Ennen sitä olet suorittanut liiton kokeita. Siinä jäljitellään etsintää ja sun pitää tehdä suunnitelma, sulla on alue ja siellä on kohtia, missä kannattaa mennä nostamaan jälkeä ja jäljestää. Ja on kohtia, missä kannattaa käyttää hakua, koska molempia pitää pystyä perustasolla hallitsemaan, tai koira hallitsee, mutta se on aina yhteistyötä, että se on koirakon testi. Mä olen Annukka Sirviö ja tässä on Peppi. Peppi on tanskalais-ruotsalainen pihakoira, 5-vuotias. Ja Peppi on treenannut raunioilla ihan pienestä pitäen, alle 1-vuotiaasta alkaen. Ja mä olen itse ollut
15 vuotta mukana Varsinais-Suomen pelastuskoirien toiminnassa. Raunio on hyvin erilaista treenaamisen suhteen. Koira työskentelee paljon lähempänä ohjaajaa kuin maastossa. Sen tulee olla ohjattavissa ja kyky kiipeillä ja rohkeus tunkeutua erilaisiin piiloihin on tärkeää. Se on hyvin raskasta koiralle. Koira ei jaksa työskennellä yhtä kauaa kuin maastossa. Ja koira joutuu myöskin paljon tarkempaa työtä tekemään, etsimään hyvinkin pieniä hajulähteitä. Rauniokoiran ei ole pakko treenata maastolajeja lainkaan. Voi erikoistua pelkästään rauniopuolelle. Esimerkiksi koira, jolla on voimakas riistavietti, että se lähtisi metsässä riistan perään, niin pystyy hyvin toimimaan raunioilla. Koiran rodulla ei ole suurta merkitystä. Iso ylettyy korkeammalle, mutta toisaalta pieni mahtuu pienempiin koloihin. Raunioilla koiran pitää olla ohjaajan hallinnassa koko ajan. Se ei saa juosta villisti ympäriinsä. Metsässä on paljon enemmän vapautta koiralla, mutta raunioilla työskentelyn täytyy olla systemaattista niin, että ohjaaja voi sanoa varmuudella, että joku alue on tarkastettu ja tyhjä, jonka jälkeen sinne voi raivaustraktori tulla paikalle. Raunioilla treenatessa turvallisuus korostuu. Aina kun me treenataan, niin meillä on kypärä, käsineet, huomiovärinen vaatetus, turvakengät ja tarvittaessa käytetään myöskin suojalaseja. Rauniokoiran koulutus alkaa erilaisiin pintoihin tutustumisella. Erilaisia alustoja harjoitellaan, että koira oppii liikkumaan rohkeasti niillä ja etsimään aina reitin sinne ihmisen luokse. Sen jälkeen kun koira osaa sen, niin harjoitellaan sitä entistä pienemmän hajun etsimistä niin, että koira oppii myöskin pieneen hajuun reagoimaan ja aina se ei pääse sinne ihmisen luokse. Se on iso ero maastotreeniin. Raunioilla ihminen voi olla loukussa niin, että koiran pitää vaan ilmaista, mistä haju tulee, vaikkei se pääse sinne luokse. Raunioharjoituksissa yksi oleellinen osa on eri piilotyyppien harjoittelu. Eli harjoitellaan alaspäin olevia piiloja, ylöspäin olevia piiloja, piiloja, joihin on hankala mennä, ahtaita piiloja ja kaikkea mahdollista, mitä keksitään. Lisätään pikkuhiljaa erilaisia häiriöitä, ruokaa, vaatteita, ääniä, häiriöhenkilöitä. Tekniikkatreeneissä voidaan harjoitella esimerkiksi muurin ylittämistä, jossa koiran pitää osata rauhallisesti ja turvallisesti ylittää kapea muuri. Epävakaita alustoja ja kiipeilyä voi harjoitella myös rengaskasoissa. Tekniikkatreeneissä voidaan harjoitella myöskin tunkeutumista esteiden läpi, eli laittaa tavaraa reitille ja koiran pitää etsiä reitti siitä tavaramäärän läpi. Koiran on tärkeää osoittaa voimakkaimman hajun lähde, eli niin sanotusti pointata hajulähdettä, mikäli se ei pääse etsittävän luokse. Pointtaustreenissä koira pitää huonoaan lähellä hajulähdettä ja osoittaa siten, että mistä haju tulee. Edistyneempien koirien kanssa voidaan tehdä harjoituksia, missä esimerkiksi harjoitellaan laskeutumista, koiralle puetaan valjaat ja sen jälkeen koira lasketaan köysillä johonkin. Eli näitäkin harjoitellaan petoryhmän harjoituksissa. Muita taitoja, mitä rauniokoiran ohjaajan pitää opetella, on erilaiset kommunikointitavat pelastushenkilöstön kanssa. Esimerkiksi äänimerkit, viranomaiskomennot, miten viranomaiset toimivat johtopaikalla. Erilaisia sortumatyyppejä pitää tunnistaa, niiden vaaroja, mahdollisia muita vaarakohteita. Me esimerkiksi harjoitellaan petoryhmän harjoituksissa kartan piirtämistä, jossa tutustutaan alueeseen ja koiran ohjaaja piirtää alueesta kartan ja merkitsee siihen kaikki vaaranpaikat. Pelastushenkilöstö auttaa siinä vaaranpaikkojen tunnistamisessa, mutta ohjaajan pitää tunnistaa vaarapaikkoja koiran kannalta. Ihmiselle ja koiralle samat asiat ei välttämättä ole vaarallisia. Pelastuskoiraliitolla on oma raunioperuskoe ja sen suoritettua raunioloppukoe. Sen jälkeen koirakko voi suorittaa petotarkastuksen. Petotarkastuksen suoritettuaan koirakot voi toimia pelastustoimen alaisissa tehtävissä, eli niissä tehtävää johtaa aina pelastustoimi ja koirakot työskentelevät yhteistyössä pelastajien kanssa. Rauniokokeissa ero on maastokokeisiin se, että rauniokokeissa on häiriöitä. Siellä on ruokaa ja vaatteita piilotettuna. Siellä on häiriöhenkilöitä eli pelastushenkilöstöä työskentelemässä. Siellä on äänihäiriöitä, melua. Koira ei saa reagoida niihin. Varsinais-Suomen pelastuskoirien rauniorata on aika uusi. Se on rakennettu 2 vuotta sitten. Viime kesä eli 2023 oli ensimmäinen kesä, kun me saatiin tämä käyttöön ja rauniorata edelleen muuttuu. Jos ei ihan viikoittain, niin kuukausittain tänne rakennetaan edelleen uusia piiloja. Raunioradan rakentaminen on ollut iso ponnistus meidän yhdistykselle. Se on tehty suurimmaksi osaksi talkoovoimin, on pyydetty lahjoituksia eri tahoilta, rahaa on käytetty minimaalisesti. Aluepelastuslaitos omistaa harjoitusalueen.
eli tämä ei ole pelastuskoirien omistuksessa. Raunioharjoitusalue on yhteistyössä viranomaisten kanssa rakennettu ja myöskin heidän kanssa yhteiskäytössä. Raunioilla on harjoiteltu kymmeniä vuosia. Välillä toiminta hiipui, välillä sitä on ollut enemmän, riippuen hieman ehkä pelastustoimenkin intresseistä. Mutta tämä termi peto on tullut ihan muutaman viime vuoden aikana, jolloin Suomen Pelastuskoiraliitto ja Palveluskoiraliitto yhdessä sopi petotarkastuksen kriteeristöstä. Ja silloin myöskin pelastuslaitokset heräs enemmän tähän, että rauniokoiria ei ole, koska toiminta on ajettu alas. Ja herättiin, että ne on tärkeitä, vaikka Suomessa ei onneksi ole tapahtunut paljoakaan onnettomuuksia, missä olisi tarvittu rauniokoiria, niin on tärkeää tämä varallaolo, valmius. Tällä hetkellä petoryhmässä on 2 petotarkastuksen suorittanutta koirakkoa, 1 harjoittelija ja 1 tulokas. Eli meillä on 4 hengen petoryhmä tällä hetkellä. Toivottavasti saadaan pian lisää jäseniä. Jos pelastuskoiratoiminta kiinnostaa, niin ohjaaja käy ensin tutustumiskurssin, jonka jälkeen he voivat hakeutua soveltuvuustestiin. Meillä kaikki peruskurssilaiset aloittaa treenaamisen raunioilla. Ihan sen takia, että täällä koira työskentelee lähellä ohjaajaa, ohjaaja näkee hyvin, mitä koira tekee, ja toisaalta koira oppii sitä hajun paikantamista hyvin täällä. Vaikka koira ei koskaan tulisi varsinaisesti erikoistumaan rauniopuolelle, niin se on tosi hyvä pohja maastotyöskentelyyn. Mä olen Maria Lepänhaara ja tosiaan Varsinais-Suomen Pelastuskoirat ry:n jäsen. Itse olen ollut tässä yhdistyksessä nyt 10 vuotta, eli 10. toimintakausi on alkamassa. Toimin yhdistyksessä aktiivisesti hallituksessa ja myös kouluttajana ja koetoimitsijana. Lisäksi mulla on nyt tällä hetkellä 10-vuotias viranomaistarkastettu pelastuskoira, jonka kanssa käydään aktiivisesti sitten näissä etsinnöissä. Meidän hälytysryhmä toimii 24/7 ja 365 vuorokautta vuodessa, eli jokaisena hetkenä ollaan valmiita lähdössä hälytykseen. Yhdistyksen tavoite on myöskin ylläpitää vapaaehtoisen pelastuspalvelun ja poliisiviranomaisten kanssa sovittua hälytysvalmiutta ja kouluttaa sen edellyttämät kadonneiden etsintään kykenevät pelastuskoiraryhmät, samalla myöskin petokoirakot. Ja meidän hälytysryhmä toimii osana Vapepan organisaatiota. Petoryhmä toimii aluepelastuslaitoksen hälytyskaaviossa. Aikoinaan lähdin harrastuksen mukaan, koska ajattelin, että on hienoa kouluttaa koiraa ja on hienoa kouluttaa koiraa tavallaan johonkin oikeaan asiaan, eli tässä tapauksessa ihmisten etsintään, ja se on ollut sen koko ajan se meidän tähtäin siellä tulevaisuudessa. Ja nyt kun koira on ollut viranomaistarkistettu jo useamman vuoden, niin se on kyllä antanut itselleenkin tosi paljon, että on pystynyt sellaisen koiran kouluttamaan. Mikäli pelastuskoiratoiminta harrastuksena kiinnostaa ja olet auttamishaluinen, sinulla on koira tai olet harkitsemassa koiranottoa ja koiran kouluttaminen tällaisen toimintaan kiinnostaa, niin meidän yhdistys järjestää vuosittain tutustumiskursseja, joissa pääsee tutustumaan meidän toimintaan ja sitten myöhemmin hakeutumaan pelastuskoirakurssille. Ja kaikki vaadittava taito opetetaan kurssilla ja sitten myöhemmin koulutusryhmissä. Mitään varsinaisia perustaitoja ei tarvitse olla. Halu auttaa ja koira, ne tarvitaan. Ja lisätietoa löytyy meidän nettisivulta vspelastuskoirat.com.